junan puhaltaa liikkeelle noin kello 9.35. Alue tarjoaa mitä mainioimmat puitteet kulttuuriperinteiden elävöittämiselle. Kuten tiedämme, kulttuuriympäristöjen kerrostumat ja niihin liittyvät suojelukysymykset nousevat esille kaavahankkeissa ja kulttuuriympäristöselvityksissä. Tuolloin tällöin on järjestetty jonakin syyskuisena lauantaina. On mielestäni erinomainen nimi maaseutukaupungin tapahtumalle näin sadonkorjuun aikaan. Me asumme täällä lähellä. Nuoret ennen ja nyt ovat kyyläämiseksikin kutsuneet. Nykyään tuo kyyläminen on siirtynyt vain nettiin. Hyvät kuulijat, kuntien rakenteita ollaan rukkaamassa jälleen uuteen uskoon. Nykyinen maan hallitus on julistanut viisaudessaan, että Suomessa on kuntia liikaa. Millaista oli elämänmeno Ylivieskassa 1900-luvun taitteessa? Millaiseen Ylivieskaan rautatie tuli? Tuohon aikaan Ylivieskassa kuntakokouksen esimiehenä toimi vuodesta 1888 vuoteen 1917 Mikko Juurikoski, Knuutila vanhempi. No niin, päivää. Mikäs tämän hevosen nimi on? Murron Titaani. Nytkin ollaan tuotu tänne rysky, että kohta nähdään sitä vanhaa aikaista puintia. Ja ollaan me tuotu tänne kotona leivottuja leipiä ja pullia. Ja olenpa kuullut, että lukkarikin aina silloin tällöin tuntuu ryypyn ottavan. Toisa sunnuntaina Jumalan palveluksessa veisuu äänenä, joka muuten voimakas on. Oli ollut aika karheaa ja olitte torkahdelleet siellä, joten tästä minun täytyy kyllä teille antaa vähän niin kuin nuhteita. Mutta muuten olette kyllä koettaneet siinä raiteilla pysyä ja se on tuollainen, minä kuulin, että sanoitte, että 12 lasta, mutta eikö teillä ole niitä 18? On näkö yksittäin lukkee. Joo, no, kahden naisen alta, että no. Ei sinä. Mukava on vaikka sitä kehuta ei sulukka. Kulttuurista liikunnasta nauti pitkin vuotta ura hoppa. Ei kökkelin kirteen sai, on kato, ei täällä voimissaan. Tapahtuma kaupunki on Ylivieska oiva. Kuninkuus ravittin ja akustiikka soiva ura hoppa. Ei hiito miten oli mahdollista, että ranskalaiset lapset osasivat puhua niin hienoa kieltä jo lapsena? Sitä ihmeteltiin. Kielikysymyksessä kaikkein viimeksi tajusimme, että me suomalaiset olemme pienenä kansana yksi maailman kielitaitoisimmista kansoista. Mä voisin kyllä nyt itse leipoa jo nuo korput ja pikkuleivät. Eihän semmottinen kuiva tavara rupee komuutilta maistumaan niin äkkiä. Kyllä toi, mä luulen, että kyllä toi lehtiniä, miskä mun hauralle tuo sitten varmaan noita keisarin kruunuja.